Puolainen. On. Tämähän voi olla jopa kilonen. Siitä se lähtee kauden viimeinen päivä. Ja siellä on jotain silppuu näkyy. Mihin se on minä? Joku siellä sitä täkyä jossain. Ei se näkö pilkillä on menossa. No, katsotaan mitä viimeinen päivä tuo tullessaan. Iltapäiväksi on luvattu vettä. Jos vettä rupeaa satamaan, niin se on jo lyhyt päivä. Tulee niin kovan tuulen kanssa, että jos se pysyy lumena, niin sit voi olla pidemmän päivän. Mutta pitkä ajelu vielä edes, niin en vehkeitä kasta. Katsotaan, toivottavasti jotain tänään löytyisi. Ainakin tässä koitetaan katsoa vähän isojen paikkoja taas niin, kun ei käyrät ei pidä paikkaa, niin on vähän haastava, mutta toivottavasti löydettäisiin jotain kivoja hyllyjä. Ei tässä ole paljon reijällä tullut. 15 minuuttia maksimissaan, varmaan 20 minuuttia jossain reijällä ollut. Se on niin paljon silppua, niin ei ole oikein luottoa, että olisi paremman kokoista. Eikä semmoista aluettakaan oikein löytynyt, mikä olisi sellainen houkuttelevan oloinen. On tässä koko aika niin kuin 20 vettä vieressä, mutta sais olla semmosia selkeästi rinteis vähän jotain hyllyä. Nämä on vähän niinku tasaisia alueita täällä, mitkä kerää kuitenkin silppua tosi paljon. Kuitenkin ensimmäinen paikka, missä niinku oikeesti liikkuu toikin on pieni appiparvi, että on todennäköisesti tosi pientä. Näyttää siltä. Takakeilastakin tuleeko sieltä toinen silppuparvi. Kyllä todella pientä. Vaikka onkin kiva kun kala liikkuu, niin pitää vähän saisi sentään jonkun kokoista olla. Yli 100 grammasta, eikä tommoista alle. Ihan uuteen. Vaihdoin koko syvännettä. Toiseen tämmöisen 30 viereen. Kartas näytti ihan ok. Tää nyt ainakin suht koht pitää paikkaskin vielä nää käyrät ainakin tässä. Tuolta näkyy niinku kauempaa vähän parempaa kalaa. Meinasin tässä täytyy katsoa, että saako se lähestymään. Se takakeilassakin, mutta toi on aika pienen näköinen. Tuossa niinku näytti vähän parempaa olevan tuo niinku 30, 25-30 päässä. No nyt ne on siinä tullut jo sentään pikkuhiljaa tosta hiipineet.
Vaihdoin hilettä tasuriin kanssa, kun on taas pilvinen keli, niin josko se hile pelaisi. Se ei ole nyt muuta kuin ensimmäisenä päivänä ollut. Hile on toiminut. Kiertääks noin vaan. Näkyykö ihan niinku... Ei kun sehän on kauhea pari. Ei näitä aina mitään isoja olla, mutta siinä on ruokakaloja. Onhan tää. Huolonen. On. Tämähän voi olla jopa kilonen. Oho. No niin. Löytyyhän se. Ja nätti. On kyllä niin saakeli kiinni. No. Tää on päivä jo pelastettu tällä. Otti kyllä ahneista. Onko se niinku, että ekana päivänä onnistuminen ja sitten vikana päivänä onnistuminen, niin se riittää. No sinne ne meni jo. Ja varmaan enää käynyt. No niin nätti tommonen. Yksikin ei parane olla ahne. Kyllä sieltä joku kääntyi. Joku kääntyi. Ei se taida ihan 4-1. 4-1, se ihan kilokas on, mutta on kyllä se tavoitekala kuitenkin. No ja tää oli hyvä, kun täällä ei ole ainuttakaan reikää. Täällä ei niinku näy, että se olisi käyty ainakaan ihan vähän aikaa. Toi oli toi toinen aukko, niin se oli, tai toi syväntereon, niin se oli ihan, se oli niin paljon reitetty vähän joka puolelle, että vedetty ihan reikäjuustoksi. Tää näyttää vähän pienemmältä kyllä. En tiedä, onko se ihan keilassakaan. Tuleekin niin vaisusti, että ei ole kyllä niinku lyönti päällä. Tuolla vähän sivuuset ei. Ei se kyllä iso ole. Eikä se kyllä lyökkään. Samasta suunnasta taas tulos. Näyttäisi taas vähän paremmalta. Katsotaan, onko se millainen. Olisiko sama parvi kun pyörii.
tulos. Hirveästi viitti kääntää tota keilaa nyt. Äsken ainakaan säikkynyt yhtään, mutta kyllä näyttää aika paljon pienemmiltä, vaikka varmaan on ihan keilas. Ainakin no nyt lähti, kun liikautti taas, niin lähti tulemaan. Tääkin ihan nätin kokoinen on poliisi. Hei. Se oli se nälkäsin vaan, mikä niistä löi. Täytyy ruveta katsomaan reiästä, kun näkee sen kalaa. No nyt lähti. Ja kyllä näyttää vähän pienempien nappien parvelta. Olisiko näistä joku muu, mikä olisi otillaan. Toi on hyvän näköinen, kun nousee nyt. Toi mikä ottikin, otti aika huonosti. Oli iso kyllä. Aika... Tämäkkä se voi olla ihan saman kokoinen. Kuis nää nyt näyttää sit niin pieniltä. Ja niin kun mulla on vielä tuolla tietty kuin perhana. Tähän toi skaala on. Pitää se sama parvi. Katsotaan, jos sieltä saisi jonkun lyömään. Sieltä tulee yksi. Tulee kyllä vaisusti. Pitäis paikallaan. Kyllä se kävi näppäämättä. Tulisiko toi toinenkin? Ei. On se kamala olla tämmöisessä kiloparvessa eikä osa onkin ylös niin. Sanotaan nyt noin. Tosta vähän toista tasuria. Siellä joku lähti tulemaan vai? Joo. Tuossa 2, 3, 4 kalaa nousis, niin edes yksi kun ottaisi riittäisi. Joo, mutta tää on pieni. Ei ne mitään kilopappeja ole. Se oli se yksi ainoa. Äitääkä nyt jo. Hän nähti 300. Ja oli se yksi mikä tälläs, niin se oli hyvän kokoinen. Kyllä niin varovasti. Koitetaan ilman hilettä olevaa muikkuun, mikä oli eilen taas pelitti, mutta eilen oli vähän kirkkaampi päivä tietty ihan selkeästi. Katsotaan nyt vielä sitäkin.
ainakin hyvä, että tietää, että tässä niitä ainakin pyörii. En meinaa silti koko päivää tässä istuu. Kyllä mä etin tuossa oli rannassa näytti vielä paremmalta alueelta ja siinä voi olla, että olisi vähän struktuuria pohjassa, kun se on louhikkoa ihan toi ranta. Mikä yksittäinen möykky siihen tuli. Melko massiivisen kokoinen. Se niinku ihan apilta näyttää. Kato, lähti karkuun. Aika iso möykky oli. Se on toinenkin tulos. Pilkin alta. Jostain tuolta sivukeilta tulee kyllä hitaasti. Eikä lyö. Toi oli kyllä massiivinen toi toinen. No enemmänkin niitä. Olisikohan se sama parvi taas? Saada näppisimmat kelattuu. Kaksi taas tosi hyvän olosta ainakin, mutta kun siinä on 3, eli se on se parvi taas. Se on useampiikin, mutta näkee selkeästi, että nyt se on niinku, ja siellä oli pilkilläkin jo. Tulee niin sivusti. Tää just tätä varten sitä 2D yritin tähän viritellä, mutta ei vaan sitä saa samaan näyttöön. Selkeästi ei ole enää semmoisen iskulla kuin mitä se ensimmäisen kerran kun ne tuli. Toi vois lyödä, kiihdyttää. Eikä pysy. No pysy. Tämähän on kiloinen. Oho. Ei kun se oli rokastamalla. Ajattelin, että olipa painava, mutta kai kun se on poskesta kiinni. Kauniin värisiä ahvenia. Joku oli tulevinaan, mut ei. Tää vähän. Sit kun ei oo ihan keilas, niin vähän huono minkä kokoisia ovat. Tää tulee niin hissuksen, et ei kyllä ota. Ei. Tääkin on sama homma. Hissun kissun. Mistä se on hiipinyt tuolta?
vähän reippa. Nyt lyötiin jarrut pohjaan, niin ei varmasti ota. Ei. Tosi passiivista. Ei jotain edes pitää paikallaan. Mikäs toi mikä tuolta nyt tulee etukeilasta, niin se näyttää vähän möllimmältä. Lähtisiköhän se oikein hiukan liikkeeseen reagoi. Lähti, ei sekään nyt mikään. Se on varmaan saman kokoinen tommonen reilu 30. Käytöskin on just semmoista. Kävi kuitenkin kiinni, mutta ei vaan pysy. Ei vaan pysy. Olis mulla mitään, kun vähän niinku eiliset päässä, kun eilen oli taas liilaa, niin violetti selkeä, niin mä niitä vaihtelin. Niin. Nyt on sit vähän niinku ei oo taas hilettä, mutta katsotaan toi foliomuikku. Mitä se sanoo? Ainakin lähti vauhdikkaammin. Se on aika usein kun tasuri kanssa vaihtaa, niin kelpaako tää pienempi, kun nää on syönyt niitä just 11-12 senttisiä ovat taas löytynyt. Tai ne mitkä on täältä saatu, täältä lutakolta. Ei se. Aika paljon isomman kokoisia olisi nyt. Ainakin näyttäisi taas, että nää olisi niinku huomattavasti. Toi johto on taas tuolla ihan. Ei kelpaa foliomuikku. Taas vähän isompaa takaisin. Sapa 6 millinen.
tässäkään nyt hilettä on, mutta vähän pieni karkumatka ja joku siellä ainakin lähti vauhdille. Ei lyö. Ihan pieni tuuppasu. No nyt se löytyy. Aika hyvän kokoista puolikas. Isompi taas piti olla. Ei se siihen pieneen. Takakellas tulee parvi. Ja on hyvän kokosta. Katsotaan kelpaako siika. Niin epäilen, kun se ei oikein pelittänyt, kyllä ne niin muikku on syönyt täällä. Ei lähde edes nousemaan. Se lypsätään. Vähän yrittää. Tulee niin verkkaisesti vaan. Nyt lähti kiihdyttää. Katsotaan saisiko siijalla ensimmäisen kalan pohjoisesta. Ei. Ei se, niin se vaan se muikku tarvitsisi olla. Se vaan on se. Välillä tarkkaa ja välillä ei. Pistetään toi hileen muikku takaisin. Just meinaa sitä rauhallista, että vois vaihdella vähän vieheitä, mutta se on melkein otettava tasuri ylös ja vaihdettava niin, että ei ole mitään lillumassa. Eihän tässä muuten sitä parvi tässä koko aika pyörii, vaikka se nyt on passivoitunut aika paljon. Niin täkyä tuolla takaa. Tulee tosi pienen näköistä täkyä. Sielläkin appi on alla näköjään. Ja varmaan ajaa, kun täky menee jo niin vauhdille, että siellä on ajo käynnissä.
parvi. Tippitappiparvi taas tulee vähän eri suunnasta. Tulee tuolta syvältä. Se tippuu tuolta ja sinne 30. En tiedä oiskohan nää tulossa syönniltä. Ei vaikuta nämä nyt kyllä niin isolta, ei ehkä edes 30-siltä. Mä olin just vaihtamassa taas tasureita osa vielä, mutta en ehtinyt. Joo, ali menee vaan. Varmaan tää voisi olla 30. Nyt tulee jostain sivukeilasta joku. Ei lyö. On vähän pienempi ja vähän luulen, että niillä on vattat täynnä muikkuu. Voi olla, että tää on sama parvi. Mutta ne oli ajamassa muikkuu tuossa ja ne pyöritti sen parven sinne. Sama kuin mikä hajotti sen muikkuparven tuossa vähän aikaa. Sitten se yhden parven mikä tässä pyörisi. Sieltä nyt tulee. Aina kivoja nämä yksittäiset kalat. Ai kun siellä on useampi, ei se ollutkaan yksittäinen, mutta aika iso toi takimainen. Näyttää aika möröltä toi takimainen. Tää tulee ja lyö. Ei. Tule sinä iso siitä. Toi on kyllä kilon pölli, mutta se vie varmaan mukanaan toi. Se kävi lyömässä. Voi hitto sentään kun toi. Isompi pölli kuin oli tulos, mutta ehti toi yksi lähteä takaisin, niin se vei sen mukanaan sitten. Näinhän se aika usein käy. Joo, nyt on. Tässä olisi yksi tämmönen yksittäinen aika hyvä mörkö. Katsotaan, se vähän lähtee niinku hiukan nousemaan. Ja olisi taas niinku paremman kokoinen, jos tää tulisi. Ei varmaan nyt ihan kiloinen, mutta katsotaan, tuleeko hyvin, tuleeko kiihdyttää. Otti kiinni. Onhan tämä parempi. Ei se nyt kiloinen ole, mutta
Nätti! Kuitenkin 3,7. Joo. Siinä on missä nyt oltiin äsken tosiaan käytiin tuossa keskellä. Mun piti tossa vielä käydä vähän reunemmassa. En tee ihan kartta pidä paikkaansa. Tuolta tuli kalaa. Mä luulen, että mä käyn vielä kuitenkin tuossa hiukan tuosta äskeisestä paikasta niin hiukan tänne toista syvännet päin, niin käyn tuossa tekee ehkä pari reikää, miltä näyttää. Periaatteessa tuosta riittää yksi reikä tohon. Siinä oli tasaasti 11 kuitenkin. Joku tulos. Alle 20. Tossa jossain. Varmaan tiivitaavi toi. Siellä 30 ja katsoin, että sit se lähti yhtäkkiä niin sivutta liikkuu ja sit se lähtikin tulemaan tasurille päin. Se hukkusi johonkin. Siinä se on 15. Ei taida mikään iso olla. Taitaa aika silppu olla, kun piirtää noin pienenä. Ja sit se tulee ihan pohjaa pitkin. Katsotaan nyt hetki. Kun se hävisi. Joo, se hukkaantui. Se oli varmaan sitten kauden viimeinen kala, mitä seurattiin. Se oli tosi mielenkiintoista. Ja takakeilasta tulee joku sieltä. Ja mistä se on? Se voi olla se sama kala, kyllä se on just sieltä tuli. Jossain piilossa voi olla, että se tuli ihan pohjaa pitkin vaan. Onhan toi ihan hyvän kokoinen kala. Olisi. Tämä on kuitenkin tää epäilys, että ei tuu. Kato, siinä on toinenkin. Ai se oli 2 kalan parvi. Ja aina varmaan ne saakeli anemiset samat.
Toinen lähti ainakin hyökkäämään. Mun mielestä toi mikä jäi tonne alas, niin se on isompi. Jos tää saa nenilleen tai sit se vaan vetää jarrut pohjaan. Joo, jarrut. Sitten se vie ton toisen. Ei kun se otti kiinni. Se oli se isompi just. No niin. Se on sinne puolonen. Ja kauden viimeinen. Ei toi toinen tuolta tulee. Sillä oli jo mahdollisuus. Pyörii. Vieläkö meinaat tulla? Tule vaan loppuun asti. Ei pysty. Meillä on molemmilla nälkä. Taisi luovuttaa. Joo. Mutta mä luulen, että se oli ne mitkä sieltä 30 tuli ja näkyy siellä kaukana. Hävis välillä. Siellä mä en nähnyt kuin yhden kalan ja tulla toinen taas pohjaa pitkin, että aika pohjasta taas tuli, niin häviää. Joo, eiköhän se on tämä kausi paketissa. Ei muuta kuin vermeet ylös ja se oli tämän päivän ottipeli, oli Taavitsaisen Ismon tää hilemuikku. Taas kun oli pilvinen keli, niin se vaan toi hilemuikku taas toi. Ja sitten katsotaan vähän mitä sieltä on. Appia kuitenkin sentään jokunen tullut tänään.
Onhan siinä ihan hyvät ruoka-apit. Se oli siinä tämä kausi. Ei muuta kuin kiitos ja näkemiin.